kiitoksia kutsusta ja erittäin tarpeellisesta tilaisuudesta. Ja mä ajattelin vähän valottaa Sitran näkökantoja asiaan. Ehkä näitä muutama kommentti, joita tässä pyydettiin, niin mun mielestä pääjohtaja otti tämän rooliasia on erittäin tärkeä, että niin tämä selvennetään ja että kuka missäkin roolissa ja miten toimii. Ja siinähän on kieltämättä vähän sekavuutta ollut ja näin poispäin. Ei THL, vaan kaikkiaan tässä asiassa ja se on tärkeä asia. Sitten Reijon kommenttiin tästä laista, että kun tässä laissa oli näin hyvin nämä julkisuuslain ja nämä periaatteet kuvattuna vähän kevennyksenä, että en tiedä, kun se on laki, niin pitäisikö tehdä pakkolaki siitä sitten, että sitä ruvettaisiin noudattamaan, kun tämä pakkolaki on nyt vähän ollut muodissa. Että se on niin kuin yksi näkökulma, mutta minulla on tuossa pieni esitys ja katsotaan läpi se, niin ja mä sitten kommentoin näitä muita asioita tässä. Mun mielestä sinänsä tämä seminaari on äärimmäisen tärkeä, hyvin ajankohtainen. Ja niin ehkä se taustaksi vielä, kun mennään, minulla on tuossa slaidisetti, mutta että mikä se mainitsetti meillä Sitrassa on ollut tässä asiassa, niin mehän ollaan tämmöinen keräilijäkansa, että mehän ollaan uskollisesti kerätty tavaraa niin kuin, ja kerätty tietoa ja kerätään tuonne kallion sisään sitä niin kuin uskollisesti erilaisilla metodeilla tuolla jossakin luolissa servereillä tietoa on. Ja entistä enemmän me sitä pakkaamme, täälläkin on kuultu, että genomin muodossa ja kaikessa, niin entistä enemmän keräämästä. Ja kysymys on siitä sitten, että miten me se hyödynnämme tässä, nyt tässäkin seminaarissa ja noin kansakuntana kokonaisuutena. Siitä on hyvä, että meillä on nyt erilaisia strategioita tehty, Suomen strategioita on luvattu maa. Meillä on tässä niin kuin, on terveysteknologian kasvustrategia, meillä on genomistrategia, meillä on sote-tieton hyötykäyttöön strategia. Meillä on runsaasti tällaisia niin kuin strategioita ja nyt toimeenpanosta on aika pitkälle kysymys. Me tuossa yksi päivä pohdittiin sitten meillä sisäisesti, että paljonko tämä tiedon kerääminen on tullut maksaa tälle yhteiskunnalle. Oletteko te miettinyt koskaan sitä, että paljon tähän on pistetty rahaa tähän tiedon keräämiseen? No siis siitä me ollaan varmoja, että yli miljardi. Mutta siis jos otetaan siitä Iisakus Rotavirus 350 vuotta sitten, kun tämä homma aloitettiin, niin yli miljardi, mutta ei me tiedetä, mikä se kerroin siinä pitäisi sitten olla. Mutta että nyt on kysymys siitä, että otetaanko se kansallisuusvarallisuus niin kuin käyttöön. Että siis paljon me kerätään ja paljon on käytetty rahaa ja käytetään tähän hommaan. Että miten se nyt sitten hyödynnetään? Okei. Niin mä nyt lähdetään tämmöisen kansainvälinen, mä näytän tämmöisen karttakuvan, että minkä takia tämä Suomi on äärimmäisen hyvä paikka. Sitten palataan tuohon, missä nämä meidän rekisterit ja muut, että minkä takia Suomi on hyvä paikka. Meillä on biobankit, siitä oli varmaan täällä vähän puhettakin, mä en ollut ihan alusta lähtien. Sitten meillä on tämmöinen kansallinen terveysjärjestelmä ollut vuodesta 1944 vai 1946 lähtien. Sitten meillä on 1964 otettiin käyttöön sosiaaliturvatunnus, ja jos katsotaan tuota karttaa tuolla ylhäällä, joka menee sillä tavalla, tai kartta menee sillä tavalla, että kun aina pudotetaan pois, missä nämä kolme ehtoa pitää toteutua, niin nämä Pohjoismaat on oikeastaan ainoa sellainen paikka, missä noista vuosista lähtien on ollut yhteinen sosiaaliturvatunnus, ja tähänhän perustuu tietysti, että nämä kohortit on edelleen identifioitavissa ja tehtävissä, mitkä on tietysti meillä aika arvokkaita. No sitten tälleen niin kuin se, että missä on tämmöinen eristetty populaatio, niin on tietysti Islanti ja Suomi. Me ollaan kuitenkin primääristi oltu saari. Ja sitten tietysti, jos otetaan vielä, että missä on biopankkilaki voimassa, niin tietysti ei ole muuta mahdollisuutta oikeastaan maailmassa tehdä kunnon tutkimusta kuin täällä, jos me tämä homma niin kuin oikein hoidetaan. No sitten vielä toinen näkökulma, minkä takia tämä vähän riittyy tuohon tietosuojavaltuutetun kannanottoon, että tämä on äärimmäisen tärkeää, tämä luottamuksen säilyttäminen. Että jos vasemmalla puolella, niin aina sä voit tehdä tämmöistä tutkimusta, jos sulla on niin kuin vähäinen luottamus, mutta sä käytät aikaa ja rahaa, niin sä saat sen tuloksen syntymään. Mutta jos sulla on semmoinen yhteiskunta tuossa viiva oikealla puolella, jossa on niin kuin luottamus, niin tarvittava aika ja raha on huomattavasti vähemmän. Ja me nyt edustetaan niin kuin kaikilla mittareilla niin oikeita laittaa. Yksi esimerkki, se on niin kuin vaan ilmentymä vähän tuosta asiasta, on tietysti se, että Suomessa esimerkiksi me luovutamme verta, me luotamme ja me teemme hyvää yhteiskunnalle, me annamme osan itsestämme yhteiskunnan hyväksi erittäin niin kuin poikkeuksellinen menettely maailmanlaajuisesti.
erittäin poikkeuksellinen. Eli tämäkin on yksi sellainen näkökohta, mitä meidän pitää muistaa. Ja jos tuo luottamus menee, niin sitten siinä käy niin kuin vasemmalla puolella. Tämä luottamuksen ja tämän läpinäkyvyyden ja muun säilyttäminen, kun me tehdään mitä tahansa liikkeitä, niin sitä pitää kyllä korostaa voimakkaasti. No sitten mä kerron tämmöistä lyhyesti tällaisesta, yksi kuva vaan. Me ollaan käynnissä meillä tämmöinen palveluoperaattori tai Iisakus, meidän sisäinen nimi, tämmöinen hanke. Ja tuossa oikeastaan tuossa keskellä, täällä alhaalla on erilaisia rekistereitä. Nythän me ollaan tietysti THL:n osalta tuossa liikkeellä, mutta kun on paljon muita rekistereitä ja nämä miljardeilla kootut tietovarannot pitäisi ottaa käyttöön, niin ja niin kuin tuossa politiikassakin on täällä sanottu, niin tämmöinen yhden luukun periaate pitäisi Suomeen tehdä, että kaikkia noita datoja voitaisiin yhdistellä ja käyttää yhteneväisellä tavalla. Ja myös niin, että ne datat eivät liiku Suomesta mihinkään, vaan ne ovat, niitä tutkitaan ja käsitellään tämmöisillä dataerioilla. Ja niitä voidaan tutkia ja käsitellä muuta, mutta sen perusdata ei liiku mihinkään. Se on teknisesti mahdollista ja näin meidän mielestä, koska sen jälkeen, kun se data tuonne nykymaailmassa lähtee tuonne, niin se, vaikka on minkälaista paperia, niin se ei sieltä palaa. Se on vähän niin kuin internetistä, menkääs poistaa joku kuvanne sieltä, niin kokeilkaa, miten se homma onnistuu. Ja sitten siellä on, kun näin on, niin tuo pitää meidän mielestä organisoida, ja sen päällä on sitten kolme meidän mielestä erittäin tärkeää datan käyttöä, josta me tietysti tänään puhutaan tuosta tutkimusta ja tuotekehityksestä. En mene hirveän syvälle sitten, olette varmaan puhunut, mutta se on yksi juttu, mikä pitää ratkaista. Mutta siinä on kaksi yhtä tärkeää juttua. Yksi asia on se, että jos puhutaan terveydenhuollosta, sosiaalitoimesta, niin se, että nykyään dataa tulee niin paljon, että kukaan ei pysty tänä päivänä käsittelemään päässään sitä kaikkea dataa, mitä pitäisi käsitellä siinä hoito- tai hoivatapahtumassa. On se lääkäri tai kuka tahansa muuten. Mä en tiedä, täällä oli ilmeisesti genomeista puhuttu, mä tulin vähän myöhässä, mutta joku on sanonut, että yhdestä ihmisestä saadaan teran verran dataa irti. Noin. Ja se kasvaa koko ajan. No sit kun sä meet sinne yleislääkärillä käymään ja sillä on se 20 minuuttia aikaa, niin mä epäilen, että hän ei sitä teraa siinä niin kuin selaa läpi ja tee oikeita diagnoosia siitä. Eli kyllähän me tullaan siihen maailmaan, että siinä välissä pitää olla erilaista päätöksentekojärjestelmää, jotka analysoi sitä ja auttaa sitä päätöksentekoa ja seuloo. Niin se, että miten nämä datat palautetaan. Mä otan nyt vain esimerkkiä. Tässä nyt se ei ole ehkä, että me ollaan ajateltu se niin, että data on hyvin laaja käsite. Meillä on kliinistä dataa, meillä on sitä kansalaisen niistä vehkeistä keräämää omaa dataa. Mutta kyllä se mun matkustusdata, että jos mä nyt oon käynyt tuolla lentällä, vaikka niin kuin nytkin on lähes reissun ensi viikon loppuna, niin kyllä sillä on merkitys, jos mä menen ensi viikolla lääkäriin ja mulla on jotain oireita, niin on sillä merkitystä, missä maassa mä oon käynyt, tai saattaa olla. Matkustusdata on niin yksi tärkeä asia. No mutta sitten että meidän pitää monenlaista dataa saada näin päätöksentukijärjestelmiin. Ja sitten kolmas tämmöinen asia on tämän yksilön, mitä me uskotaan siihen, että se yksilön pitää nähdä reaaliaikaisesti koko ajan, missä hänen datansa on, kuka niitä käyttää, missä kontekstissa. On se tutkimus tai mikä tahansa käyttö. Tässä taidetaan jopa lakia noudattaa sitten, jos näin toimitaan. Eli tällaista kokonaisuutta me ollaan rakentamassa ja yhteistyössä THL on mukana. Meillä on paljon kaikki oikeastaan mukana varmaan. Ja suunnittelemassa, miten tämä kansallisesti ratkaistaan, ja tätä vartenhan on myös STM:ssä lainsäädäntötyöryhmä, jota Hannu Hämäläinen siellä vetää, ja hallituksen esitykset pitäisi olla valmiina 35. tänä vuonna. Eli tuollaista tehdään tällä sektorilla. Eli tässä, miten Sitra näkee tämän asian, kiitoksia vielä tästä seminaarista. Mun mielestä, että tämä on vähän historiallinenkin paikka, niin kuin ehkä THL:lläkin, että tässä lähdetään niin kuin uusille urille ja kiitos siitä. Mutta paljon on vielä matkaa ja miten me organisoidaan. Mutta se on meistä itsestä kiinni, miten se miljardien omaisuus hyödynnetään niin, että se ei valu tuonne maailman turuille. Se jää meidän käyttöön ja niin kuin rikastaa ja mahdollistaa tämän kansakunnan niin kuin pääsemisen eteenpäin ja seuraavalle tasolle. Kiitoksia. Kiitos Antti. Sitten päästään ääneen Huppari Hörhö, eli Sami Kuusola, hyvä.